Ai. Morjesta. Lähimpäs vähän hiihtelee uusilla suksilla tähän Karkkilan Pyhäjärvelle ja tulin tähän vähän pientä leiriä taukoa pitämään. Löin tulee tuohon risukeittimeen ja keittelee vähän vettä ja et saa teet hörpättyä. Jes. Mut hei, tosissaan Peltosen kanssa yhteistyössä vähän taas sisältöä tuotetaan ja heiltä sain tommoset metsäsukset. En oo eläessäni ennen hiihtänyt. Eli tänään oli mun neitsyt matka metsäsuksilla hiihtää ja kyllä on todettava, että on semmonen snadi hassu vapauden tunne, vaikka tässä ihan kotikulmilla mennään, niin on kyllä niin kuin mielenkiintoista jotenkin vaan mennä sinne minne haluaa. Ei tarvi olla latua. Ja oikeastaan se on yksi syy, miksi nämä tuli hommattuakin, niin pääsee näitä lähijärvien selkiä näillä hiihtelemään. Ja sitten jos on enemmän lunta, niin sitten noita soita mitä tuossa on, niin mitä ei oikein kesällä tuu tallusteltua, niin pääsee talvella paremmin nekin maisemat kattelee. Mut hei, pitemmittä puheitta, miksi tein tämän videon on siis se, että mä en meinannut mistään löytää tämmöisten PC-siteiden ohjeita, että miten nämä heitetään kiinni tämmöisiin metsäsuksiin. Mut löysin, mutta en YouTubesta, joten ajattelin, että tehdään nyt YouTubeen video siitäkin, että miten metsäsuksiin tämmöiset PC-siteet kiinnitetään. Ei muuta kuin videon pari, jos asia sua kiinnostaa ja olet ohjeita siihen etsimässä. Mä jatkan tässä. Teen hörppimistä. Kas tervehdys. Ja tervetuloa taas tänne Fillaripäiväkirjan Fillarikellariin. Mutta tällä kertaa ei olekaan fillaren kimpussa, vaan tämmöstä Peltosen mettäsuksien kimpussa. Sain tämmöiset metsäsukset, missä on tämmöinen skinikarva täällä pohjassa. Mutta näissä ei ollutkaan siteitä paikassaan. Ja yritin pitkään etsiä tietoa, videota, että miten näihin laitetaan siteet. Niin ei oikein löytynyt semmoista. Niin ajattelin nyt tehdä sitten YouTubelle palveluksen ja tehdä lyhyen videon siitä, miten siteet heitetään näihin Peltosen metsäsuksiin kiinni. Joten pitemmittä puhetta, aletaan hommi. Kaikki lähtee siitä, että etsitään tasapainopiste näille suksille. Ja kaikkein parashan siihen on leuku. Ja mä otan tän niin kuin hamarapuolen siitä. Niin pysyy pikkasen paremmin toi suksi paikassa. Mutta siis lähdetään etsimään tasapainopistettä tälle sukselle. No niin kuin pitäisi saada puolikas. No niin, nyt se on vaaterissa. Ja tähän kohtaan laitetaan merkki tuohon sukseen. Eli tämmöisten siteiden kiinnittämisessä tässä hommassa on kysymys. Ja näiden siteiden mukana tulee niin kaikki tarvittavat, millä tämä kiinnitetään. On noita ruuveja ja sitten tuommoinen metallilevy ja sitten vielä nämä kumitupit, mitkä sitten laitetaan jälkeenpäin siihen. Ja sitten löytyy vielä tarrat, että saadaan nuo reijät sitten peitettyä. Mutta tätä ei löydy sieltä. Tämmöistä sapluunaa. Mä laitan tuohon videon kuvaukseen linkin, mistä tämän pystyy sitten ladata itselleen. Ja kannattaa olla tarkkana siinä, kun tämän tulostaa, että tulee oikeassa suhteessa. Sen takia täällä yläreunassa on tämmöinen 150 mm mitta-asteikko, että sä voit tarkistaa sen, että se on oikeasti niin kuin oikein kokoinen se tulosta. Mutta A3 se pitää tulostaa joka tapauksessa, että sen haluaa kokonaisena. Ja täällä on suoraan nämä merkitty, mihin kohtaan sun pitää sitten sukseen porata reikä siihen pintaan, että sä saat oikealle kohdalle sen siteen. Mutta huomasin tuossa, kun aloin tätä äsken tarkistamaan siis tätä mittataulukkoa täällä, että täällä on kun tämä siteen takaosa liikkuu, niin täällä on sille merkitty paikka myös tuolle ruuville. Niin kokeile sen kengän kanssa, älä luota siis siihen kengän numeroon, vaan kokeilet sen kengän kanssa, että se oikeasti menee oikeaan paikkaan. Koska kun itse sen laitto, täältä kun katsoo nämä
ruuviinreijät, niin että mä saan ton 4/7 kenkäni, niin mun pitää laittaa se tänne 5/1 asti, tää kantalappu. Yes. Tässä samaisessa sapluunassa on myös mitta-asteikko täällä ylällä, niin toki sä katot sen oikein mitan sille sun suksen leveydelle. Mittaat suksen ja sitten puolet ja puolet, kyllä sä tiedät. Ja viivottimella viivaa ja sitten vaan saksilla ylimääräiset pois. Niin sen jälkeen päästään niin sitten tähän itse suksen kimppuun. Eli me merkittiin se tasapainopiste tänne sukseen. Ja tässä itse paperissa on tämä viiva, että näkee, että mikä se tasapainopiste on. Niin asetetaan se sille kohdilleen. Ja sitten kun se on siinä, niin lyödään muutamalla palalla teippiä tää sapluuna tähän sukseen kiinni. Näin. Ja sitten me päästäänkin poraamaan reijät niille tarvittaviin paikkoihin. Ja vielä, jos haluat oikein varmistaa sen, ja varmista, niin katsot oikeat reijät täältä. Eli tää on helppo. Täällä on 3 reikää. Niin ne tulee tuohon kohdilleen. Ja sitten täällä on 1 reikä tässä keskellä. Niin se on toi. Vähän paksunnettu. Ja 3, 4. Ja sitten mulla se tulee tänne viimeiseen 5. Niin. Ne kannattaa vielä vaikka merkata siihen, että varmasti sitten tulee oikeisiin kohtiin. Noin. Ja sitten aletaan poraushommi. No niin. Hei, laitan tämänkin ohjeen tuohon videon kuvaukseen, joten älä poraa suksen läpi reikää. Se voi haitata vähän luistoa. Eli 15,5 milliä tarvittaisiin niin kuin syvät reijät tuohon sukseen noita ruuvea varten, niin mä luulen, että se 15 milliä on tässä kohti ihan hyvä. Ja se kannattaa merkata tuohon terään. Itse mä teen sen sillä viisiin, että antaan tosta 15 milliä ja vähän maalarin teippiä tuohon. Niin se on siinä. Näkyykö? Näkyy. Niin. Tiedetään, kuinka syvää reikä tehdään. Ja sitten porataan reijät noihin paikkoihin. Noin, siinä on reijät paikassaan. Ja näihin reikiin on hyvä laittaa pikkasen liimaa. Niin mä laitan ihan tämmöstä niinku kontaktiliimaa tänne reijän suulle pikkasen. Tämän liiman tarkoitus on oikeastaan se, että se estää, että tonne ei vaan pääsisi kosteus tonne suksen sisään menemään näistä reijistä. Noin. Ja seuraava homma on sitten, että tällä siteessä on tämmönen pieni lovi, niin napsautetaan sinne tää tämmönen prikka kiinni. Ja noin. Siinä on. Hyvin näkee noista siteen reijistä, noin poratut kohdat, niin on helppo sit asetella ruuvit paikkaansa. Tosi isolla ruuvimeisselillä saa näitä vääntää, näissä on aika isot nämä päät. Niin näitä on 2 mittaisia näitä ruuveja, niin tää lyhin näistä ruuveista tulee tuohon kärkeen ja 2 sitten tulee tuohon keskelle.
kannattaa ensiksi ne laittaa tolleen vaan niin kuin heftiin, että ei kiristä yhtä ruuvia heti tiukkaa, vaan niin kuin jos siellä pientä heittoa on sit niissä reijissä, niin sit varmaan menee noin ruuvit sit sinne oikeaan paikkaan. Jaha. Noin. Ja sitten täällä on 2 tämmöistä pientä hopearuuvia, hopean väristä ruuvia, niin ne laitetaan sitten tänne kantaan. Ja viimeinen tonne vielä. Ja semmonen tässä kannattaa ottaa huomioon, kun näitä laittaa kiinni, että tähän pitää antaa aika paljon painetta tähän siteen päälle, että ei nosta noi ruuvit sidettä ylös, kun alat näitä ruuvaamaan kiinni. Että se varmasti tulee tiukasti sukseen vasten toi side. Noin. Siinä olisi side kiinni. Siitä vaan puuttuu vielä viimeistely. Eli meillä on nämä tarrat, niin lyödään ne tähän oikeisiin paikkoihin, niin sit jää noi ruuvit nätisti piiloon. Noin. Siinä olisi nyt side paikassaan ja hienot tarratkin vielä siinä. Tsekataan nyt sitten, miten toi tossu siihen menee. Unohtuuhan siitä yksi juttu, ennen kuin laitetaan tossu kiinni. Niin tää kuminatsa vaan tohon painetaan paikkaansa. Niin se on noin päin. Noin, siinä ei kauan mennyt. Se on helppo asentaa se siihen. Ja sitten mono paikkaansa. Eli tässä monossa on tää rauta ja se asetetaan tänne siteen etuosaan vaan. Loksautetaan tonne paikkaansa ja side kiinni. Näin. Näin meillä on side paikassaan ja oikein mittaisena. Joten nyt vaan äkkiä vähän Karkkilaankin lisää lunta, niin pääsee sitten tonne Toivikkeen suota näillä uusilla suksilla mittailemaan. Ja pakko näillä on varmaan piakkoin mennä ainakin tuohon Pyhäjärven jäälle, niin pääsee vähän testaamaan, että miten tämmöiset leveät mettäsukset oikein toimii. No niin, saitko videosta selkeyttä? Oliko siitä jeesiä sulle niin siteiden laittamisten kanssa? Toivottavasti. Jes, mä tässä polttelen risukeittimen tulet loppuun ja lähden sitten pikkuhiljaa hiihtelemään kotia päin. Mutta palataanhan taas seuraavalla videolla. Se on morjes.